Jes, eli valitaan ensin uusi peli, luodaan semmonen, eli laita oman sähköpostin tuohon, saan kirjautumislinkin mailiini. Näin, aloitan pelin. Tämä on siis pelinjohtajan näkymää, joka on jaettu sinne näytölle tai jaettu Skypeellä tai vastaava. Otetaan tähän sessio aiheeksi, tiimin nimi on Demo, otetaan aiheeksi, ei yhteistyön kehittäminen, otetaan liiketoiminnan kehittäminen tällä kertaa. Ja siihen sopiva pakka, liiketoiminnan kehittäminen, jonka jälkeen valitaan kolme näkökulmaa, joista halutaan tarkastella tuota aihetta. Pakkavalinta muuten tulee jeesiä siitä pelikirjasta. Otetaan nyt tähän nämä edistäviä, estäviä ja turhauttavia näkökulmat. Näin. Sitten ollaankin sitten pelinjohtajan näkymä riittää. Tällä erää nyt pelaajat liittyy tähän sessioon. Eli mä nyt liityn täällä. Mä voisin puhelimella mennä, mutta mennään tähän liity peliin kohtaan. Laitan oma maili. Liittymiskoodi oli tuo. Näin. Siellä on yksi pelaaja liittynyt. Näkyy tuossa. Otetaan mallin vuoksi nyt vielä toinenkin. Niin näkee se ajatuksen siitä, että miten ne tulee. Eli siellä joku taas sitten on mennyt play.topasia.com ja sieltä liity peliin. Ja tää on nyt vaikka jussi.kalle@gmail.com liittymiskoodi. Näin, liitetään peli. Nyt meillä on kaksi pelaajaa, mikä näkyy tuossa myös. Nyt on kaikki, aloitetaan peli. Eli avataan näkökulma, meillä on aihe liiketoiminnan kehittäminen. Ensimmäinen näkökulma on estävin tekijä. Nyt jokainen pelaaja valitsee korteista sen, mikä hänen mielestään vastaa parhaiten. Tää nyt on pelaaja ykkösen näkymää. Hän vaihtaa pari korttia ja miettii, että ei ollut hyviä. Sitten sieltä löytyy. Pelataan tavoitteet tuosta. Sitten siellä olisi toinen pelaaja kattoo. Hänen ei tarvitse välttämättä vaihtaa. Valitaan suoraan sieltä kokeilua. Noin. Siellä on pelaajan kortit. Sitten laitetaan eteenpäin ja kierros alkaa. Eli siellä lähtee ajastin, 3 minuutin ajastin, jonka aikana pelaajat käy keskustelua siitä, jakaa näkemyksiä siitä, että mikä näistä pelatuista on nyt se yksi, joka on se parhaiten kierroksen näkökulmaa vastaava. Eli nyt me valitaan, että parhaiten vastaa tämä kokeiluhalli. Ja tämä toistetaan pari kertaa, minkä jälkeen siirrytään suoraan kiteytysvaiheeseen nyt tässä. Eli nyt ollaan menty 3 kierrosta. Eka oli tuo kokeiluhalu, sitten siellä on pelattu 2 muuta. Ja nyt valitaan top-asia, eli vaikuttavuudelta merkittäviä asioita, joita halutaan edistää. Me valitaan tuo toimitusvarmuus. Minkä jälkeen sessio on viimeinen vaihe, eli tähän toimenpidesuunnitelma. Mietitään, mikä on tavoiteltu muutos, mitä haasteita ja mahdollisuuksia asian edistymiseen liittyy. Sitten kootaan ehkä se, että mitkä toimenpiteet voisi edistää asian kehittymistä. Ja sitten nelonen, jos viedään kalenteriin asti jotakin, niin mitä tehdään, kuka vastaa ja mikä on aikataulu. Vaihtoehtona päivä, viikko, kuukausi. Tuosta voisi klikata aikaa uudestaan taas. Sitten laitan tallenne ja lopeta. Ja huomata, että sähköposti on ilmestynyt. Peliraportti, missä näkyy sitten aihe, pelatut kortit, valittu top-asia ja kiteytys. Sitten ratsastetaan auringonlasku. Yeah, yeah, yeah!